Mitä täällä tällä hetkellä tapahtuu? Elikkä nyt asennetaan käyttövesiputkia ja viemäriputkia. Mitäs rakentajan tässä kohtaa pitää ottaa huomioon? Tässä kohtaa kannattaa ottaa huomioon kaikki nämä allaskaapit, mitkä tulee, kaapit, hanat ynnä muuta. Joo. Mitkä jää yleensä niin kuin, jää sitten niin kuin tuonne valujoukkoon piiloon. Kyllä kaikki vessat, kalusteet pitää olla niin kuin suurin piirtein paikalle, että tiedetään mihin kohtaan laitetaan. Alle vesijohtoputkiin pystytään vielä muuttamaan ennen tai valun jälkeenäkin vielä. Mutta viemäri on semmoinen, että se pitää olla ihan sentilleen just kaatojen takia ynnä muita. Meillähän siis sopivan LVI-urakoitsijan löytäminen oli aika lailla työ ja tuskan takana. Meille sopi mainiosti, että KVV, IV ja lämpötyöt tulisi saman katon alta ja loppujen lopuksi me löydettiin sellainen yritys. Mä pääsin tutustumaan heihin paremmin heidän tempauspäivän aikanaan ja no mä annan itse heidän kertoa enemmän itsestään. Siis LVI Trio on kotimainen täyden palvelun talo, joka on erikoistunut taloteknisiin ratkaisuihin ja rakennustöihin. Ja meidän slogani on onnellisen ihmisen koti, että me halutaan parantaa ihmisten elämänlaatua ja hyvinvointia onnistuneella rakentamisella ja remontoinnilla. Meillä on älyttömän laaja palveluvalikoima, että omakotiasujalle me pystytään tarjoamaan kaikki ratkaisut sieltä taloteknisistä ratkaisuista lämmitysratkaisuihin, rakennustyöt ja kaikki toimii niin kuin yhden luvun eli periaatteella. Eli meiltä on yksi puhelinnumero, mihin soitetaan ja sieltä kaveri hoitaa homman alusta loppuun asti. Uudisrakentajille voisin antaa tämmöisen neuvon, että kannattaa laittaa vesikiertoinen lattialämmitys yleensä tänä päivänä. Toinen vaihtoehto tietenkin vesikiertoinen patteri. Vaikka lähtökustannuksiltaan tämä vesikierron rakentaminen on pikkusen kalliimpaa kuin suoran sähkön laittaminen, se mahdollistaa sitten myöhemmässä vaiheessa lämmön lähteen vaihtamisen. Esimerkiksi jos haluaa aluksi laittaa suoran sähkön, niin sitten myöhemmin on helpompi vaihtaa johonkin edullisempaa maalämpöä tai vastaavaa energiataloudellisen lämmitysmuotoon. Ja nythän meillä on täällä siirrytty myös lattialämpöputkistojen asennukseen. Että muoviahan käytännössä, kun ei sillä ole kovin montaa vihollista, UV-säteilyä ja tietyt kemikaalit ja ylilämpö, mitkä tuota muovia tuhoaa. Ja putki kun asennetaan tuonne rakenteiden sisään, niin siellä ei oikeastaan, se on hyvin suojassa kaikilta UV-säteilyltä ja kemikaaleilta, että en tiedä oikein mikä sen siellä hajottaisi muuta kuin niin, poraamalla sen saa rikki. Kuinka kauan yleensä tällaisen lämmitysputkiston asentaminen omakotitaloon kestää? No yleisesti ottaen semmoinen pienehkö keskikokoinen omakotitalo menee päivässä kahdelta mieheltä. Isommissa kohteissa voi mennä pikkusen kauemmin.